Tervetuloa mukaan tiistai-turinoihin eksyneiden tallille. Ja hei, mehän ollaan joulukuussa. Joulupukki tulee ja kohta kaikki meidän tulee tallin joulu siellä Käpylän kirkossa. Tässä meillä on paljon kaikenlaista odotusta. 3. päivä on tänään. Just. Joulukuuta. Tuli mieleen, Mirva, kun äsken tuossa sen verran avasit, niin tartutaan siihen, että mitä mietit, ihminen? Mitä mietit tänään? Mitä on pyörinyt viikonloppuna mielessä? Mitkä on ollut ajat miettiä? Mietteet on tietysti viikonlopun aikaan ollut monenlaisia, mutta tänään oli sellainen, mikä voisi oikeastaan nousta päällimmäisenä, semmoinen asia tuli mieleen, että kun tuomitseminen, että kuinka helposti. No mistäs tää nousi sulla? No, mikäs tän kirvoitti tämmöisen mieleen? No, ehkä se niin kuin lähti siitä, että kun me ajatellaan, että mitä Raamattu sanoo niin kuin tuomitsemisesta, että siellähän puhutaan tällaisesta näin, että älkää kadotustuomiota lausuko kenellekään. Et meillä ei ole niin kuin oikeastaan oikeutta kenellekään lausua kadotustuomiota. Ja sitten kun me ajatellaan, että on ollut kaikenlaisia näitä hallitsijoita, kuninkaita ja muita valtion päämiehiä, ja nyt jos ajatellaan, että oli toisen maailmansodan aikana oli Hitler ja oli Stalin ja oli kaikkea. Ja nyt tänä päivänäkin on näin Pohjois-Korean hallitsija tai mikähän nyt siellä on johtaja. Niin helpostihan meillä ihmisillä tulee niinku sellainen ajatus, että no näähän kaverit joutais sinne alimpaan. Että ne varmaan sinne meni tai jotain. Et tulee niinku sellainen ajatus, että me tuomitaan ne sinne. Tai en tiedä kuka tuomitsee, mutta että voisi niin kuin ajatella näin hyvin helposti, että koska ne on tehnyt niin paljon pahaa kaikkea ja tapattanut niin valtavasti ihmisiä ja kaikkea. Että kaikki tämmöiset diktaattorit, niin nehän joutaa. Mutta me ei tiedetä. Ja me ajatellaan monessa asiassa niin eri tavalla. Me ajatellaan aina niin ihmisen näkökulmasta niitä asioita. Jumalan näkökulma on ihan toisenlainen. Ja miksi se on toisenlainen? Koska hän tietää kaiken. Eihän me tunneta ihmisten ajatuksia eikä sitä sisintä. Pyhä henki meissä, uskovissa tietysti tutkii kaiken, mutta me ei kuitenkaan sillä tavalla tunneta toisia ihmisiä eikä toisten ihmisten olemusta ja ajatuksia, vaan niin me helposti silloin lähdetään sille tuomion tielle. Mutta kun Jumala näkee kaiken, tietää kaiken ihmisistä, niin hän ajattelee ja toimii ihan eri tavalla. Ja sitten toisaalta ei me voida tietää, mitä ihminen siellä viimeisillä hetkillä, miten siellä on tapahtunut. Että semmoinenkin ihminen, kun me ajatellaan, että no joo, se on joku sarjamurhaaja tai massamurhaaja, niin eihän sellainen hän pitääkin joutua sinne pahimpaan paikkaan, että eihän sellainen piäkkään pelastuu. Mutta jos sellainenkin ihminen, jossa viimeisillä hetkillään pyytää armoa ja anteeksiantoa Jumalalta ja ottaa sen Jeesuksen niin kuin siinä, että Jeesus armahda minua, niin hän pelastuu. Et varmaan niin kuin, se voi olla, että voi olla monenlaisia yllätyksiä sitten toisella puolella, kun me sinne joskus mennään. Mikko on miettinyt tällaisia nyt tässä ajatuksia syntynyt. Synnyttekö tää Mirvas mitään? Ehkä sitä niin kuin Jumalan armon suuruutta, että Jeesus on kuollut kuitenkin kaikkien ihmisten syntien tähden. Voitaisiin kerran päästä sen taivaan kotiin. Joo, minä kun läksin tästä Mirvan ja esitin Mirvalle kysymyksen tässä aikaisemmin, mistä hän perjantaina sitten niin kun oli vähän stressaantunut, jos käytän tällaista sanaa, niin näitä mietteitä
Ja ajattelen, että kyllä se niin ovela kaveri toi meidän vastustaja on. Että se voittaa sen meidän ajatus, meidän mietteys, meidän ajatusmaailmassa. Se ohittaa meidän Jumalan sanan. Vaikkakin selkeästi Jeesus sanoo, se on niin huippu, että kaikki meidän synnit. Äsken oliko tuossa Mikon kanssa vai mistä oli keskustelu, niin kun se syntisana, jotkut sanoo reikankielisestä käännöksestä, kun ne sanoo, että se on ohiampumista. Selittävät että kuunnellut tuolta, en ole perehtynyt siihen sen enempää kuin itselle, niin kuin mä äsken sanoin, että silloin uskon alkualuaikoinkin, ja mulle se syntisana ei ole oikein koskaan minun niin kuin inottaa koko sana. Totta kai se sanotaan Raamatussa, mutta monet uskovaiset ihmiset kantaa mielessään niin kuin ikään kuin semmoista, että mä olen tehnyt nyt syntiä, mä olen tehnyt sitä, mä olen katsonut sinne, mä olen ajatellut sitä ja mä olen tehnyt sit syntiä. Koska tavallaan uskovaisenahan me tiedetään, mikä on oikein ja mikä on väärin, mutta jos mennään tähän niin kuin tämmöiseen mielen, että mitä me annetaan mielessämme ruokkia. Et jos mä alan niin kuin ruokkia tavallaan semmoista, tiedät siellä semmoista, että nyt mä olen niin syntinen, nyt mä katsoin himoiten hienoa autoa. Ja sit mä alan niin kuin annat sen, ymmärrät siellä kasvaakin siellä ajatuksessa, että munhan olisi pitänyt niin kuin itsekin tästä, mikähän päivä tässä otin, tai ihan nyt viikonloppuun tässä kuitenkin ollut tällaisia, koska mulle on erittäin työlästä ja haasteellista opettaa itseäni ajattelemaan sitä, mikä ei vielä näy. Minulle on haasteellista se, että ajatelkaa sitä, mikä on ylhäällä. Ajatelkaa se filippiläiskirja on sieltä, jos se voi vaikka lukea, jos Mikko viittii kaivaa, mutta me muistetaan se, että ajatelkaa sitä, mikä on totta, mikä on kaunista ja niin edelleen, rakastettavaa ja tolleen. Niin meille sanotaan, mitä meidän tulee ajatella. Mutta me saatetaankin sinne meidän mieleen, pieni kettu on tullut kuiskuttelemaan siihen, pikkunen tämmöinen kaunis joku esine vaikka. Tai joku. Ja sitten se kuiskuttelee siellä. Ja mä alankin ajattelemaan, kun mä nyt haluan niin se on Jumalan tahto väärin ja se onkin synti. Ja kuitenkin Jumala on tehnyt maailman kauniiksi. Jumala antaa meille ihmisille semmoisen valtavan luovuuskyvyn tehdä kauniita vaatteita tai rumia vaatteita. Kauniita esineitä tai rumia esineitä. Mutta mä itse miellän, jos ajatellaan joskus, kun on noita tommoset satanistit tekee omia taulujaan ja niillä, niin niistä minun silmään on kauneus kaukana. Taikka jotkut pääkallot, tiedätkö, mitä näissä on tällaisia. Niissä ei ole niin kuin kauneutta. Että kyllä minusta se luuranko, kun siihen on pantu lihaa ympärille ja siinä on joku ihminen, niin minusta on mukavampi katsella sitä, kun siinä ihmisessä näkyy jotain persoonallisuutta. Ja se on niin kuin kaunis. Ja koko luontokunta on kaunis, että Jumalahan itse rakastaa kauneutta. Niin. Minulla on se ongelma, että niinku mä koen, että mä niinku jostakin asioista tykkään liikaa. Niinku useimmiten se on vaate. Niin. Mikä se oli se? Anteeksi, mikä se Filippiläiskirjeestä. Mikä se oli se kohta? Sitä ajatelkaa, mikä on totta, mikä on kaunis. No. Niin, se on tämä Mirvasi aina nostat tämän silleen hyvin esiin, koska eihän sä et ole mikään poikkeus välttämättä. Koska monet meistä kristityissä saattaa, tiedätkö, meidän ajatusmaailmassa on enemmän jotakin muita ajatuksia kuin mitä Raamattu meille sanoo. Niin kuin sanoin, että jos nyt Mikolle sanotaan, että Mikko, ajattele siellä nyt sitä, mikä on ylhäällä, ajattele näkymätöntä, niin miten sä ajattelet? Miten sä muodostat, koska tavallaan, kun mä ajattelen tuota kynttilää tossa, niin mä näen siinä vihreä kynttilä ja tuollainen sinitettävä jalka ja liekki tossa, niin mun on helppo niin kun ajatella, koska se konkretisoituu tuolla.
Mutta näkymätönhän ei konkretisoidu. Näkymätön voisi ajatella, että mä mielikuvituksessani alan luomaan jonkinlaista maailmankuvaa, eikö niin, tai jotakin. Tietysti luova ihminen, niin kun, no mulla on semmoinen lahjatietsijä, mitä mä joskus sanonut, Mikko tietää ainakin, niin, että kun tulee, että esimerkiksi, niin kuin tässä, tänään oli 2 näitä, joilla on ollut huumausaineongelmia tuossa on, niin mulla alkaa mulla yhtäkkiä muodostuu kuva, mä visiona tosi ihanalla, mä en näe mitään, ymmärrät siellä. Mutta se on semmoinen, että mulla alkaa ihan mulla on palapelit, toi palaa tohon ja toi pali, toi ja toi noin. Ja sitten tapahtumat tai jotkut tämmöiset, just vaimolassa, että mulla alkaa olla elämä niin tylsää. Yhden Jehovan todistajan kohtasin tosi samaa vähän ikäluokkaa kuin meikäläinkin. Että ei ole enää mitään, että tuntuu, että ei ole enää visioita. Ja mä ajattelin, että jos mun päästä kuolee visioita, niin se on yhtä kuin kuolema. Koska mä elän niin kuin ymmärrät siellä visiot. Ja nyt on ollut semmoista aikaa, että ei oikein mitään. Tää nyt on tää joulun tapahtuma. Niin tavallaan meillä on kuitenkin, että siitä mulle niin se näkymätön maailma. Kun tulee joku juttu, niin mä alan niin ikään kuin näkee, vaikka mä en näe, mutta ymmärrän, että se on niin selkeä, että sit mä otan sen ja piirrän vaan tuohon paperille ja laitan sen paperille ja kynään noin ylös. Et meillä on, silleen mä ymmärrän niin näkymätöntä maailmaa. Mutta sitten ajatelkaa sitä, mikä on ylhäällä, mistä mä monta kertaa sanon. Voi olla, että mä olen niin kykenemätön ajattelemaan sitä, että mä ymmärrän, että ylhäällä on taivas ja kuu ja systeemit, mutta että mä osaisin nähdä sen näkymättömän taivaan. Mä tiedän tuolla ilmestyskirjassa, mä tunnen Raamatun kohtalaisesti. Sitten kun mä kuuntelin oikein Raamatun tutkijoita, niin sitten huomaa, että mä tipun. Tommi äsken kun kuunneltiin, että joskus alkoi kertomaan siitä jutusta, kun se muistaa noita nimiä ja se muistaa kaikki, niin välillä tuntuu, että me vitti Tommin kanssa jutella mitään, kun se muistaa kaiken. Hänellä on hyvä muisti. Siihen se perustuu, että hänellä on niinku semmoinen muisti. Me Mirvan kanssa, kun me katsotaan ja luetaan ja sitten me ollaan luettu se 20 kertaa, niin vielä me ei muisteta. Niin. Mutta kyllä se asia meihin imeytyy. Me saatetaan se asiayhteys muistaa. Niin tällaista, miten helpolla paholainen siis valtaa meidän ajatukset. Ja täytyyhän sun nyt seurata maailman tilanteita. Totta kai. Meidän täytyy mennä ja seurata, missä ajassa me kuljetaan. Täytyyhän sun nyt politiikkaa seurata, miten se menee. Täytyyhän sun sitä ja sitä tehdä. Tämähän on ihan oikein ajatella näin. Mutta sit sä ajatteletkin koko ajan jotakin ihan muuta. Apokryyfikirjat, mä tuohon kun kuuntelin, niin kun tämä Malakian kirja ja Uusi testamentti, siihen se jää 400 vuotta niin kuin väliin profeetoista, eikä mitään. Ja joku sanoo sitä niin kuin kuivaksi ajaksi. Kun puhutaan, niin se on kuivaksi ajaksi. Et silloin ei ollut Jumala ilmestynyt millään tavalla, vaan se oli kuiva aika, kunnes sitten tuli niin kuin Kristus. Mutta apokryyfikirjat, siellä ei ole, niin, onhan siellä kirjallisuus, mutta apokryyfikirjat kertoo, tämä kaveri, joka on tutkinut enemmän kuin minä, kertoo siitä ajasta paljon, mikä oli ennen Jeesuksen tuloa siellä niin paholainen, niin siellä se sanoo viisauden kirjassa näin, että viisas mies tutkii viisautta. 24 tuntia vuorokaudessa. Mutta pellolla käyvä mies, se joutuu ajattelemaan. Se ajattelee sitä, miten aasi kyntää ja miten pelto kynnetään. Sen ajatukset on siellä. Ja nyt, jos vertauksia voitaisiin ottaa muutakin nykyaikaa, joku rakentaa taloa, niin sen ajatukset on siellä. Kun meille sanotaan, että ajatelkaa, se ei mun mielestä tarkoita hetkiä eikä jotain osa-alueita, vaan koko ajan sitä, mikä on ylhäällä. Ja kun Mooseksesta kuvaa Pietarin kirja, siellä sanoo, että miksi Mooses kesti kaikki ne, mitä siellä oli haasteet, ja hänen tulla semmoisen
kansan kanssa sieltä 40 vuotta erämaassa, joka oli koko ajan sanonut, Mooses, tää on kivaa, että sä oot hieno ai kun me nautitaan. Jengen kanssa, mikä purnas koko ajan. Mikä ei muuta kuin koko ajan aina suunnilleen valitti, jos kuka perehtynyt siihen. Hän on perehtynyt, kun Raamattu kertoo mukaan siitä Mooseksen matkasta, niin meidän ajatukset tulisi olla ylhäällä olevia, niitä ajatuksia. Nyt jos me ollaan esimerkiksi täällä, että okei, minä lankesin tänään virheen tekemään väärin asioita, jotka ei ole hengellisiä. Ja sitten mä alan pohtimaan sitä. Ja mä alan siinä, voi kun mä taas tein. Ja voi kun mä taas tein. Mulla menee hyvähdykystunti, mulla menee 2, mulla menee päivä, mulla menee viikko. Yhtäkkiä mä huomannut tämän asian kanssa pohtiessa ja tänne, että se jauhaaminen onkin mennyt vuosi. Missä mun ajatukset on ollut? Mä olen uskossa. Onko ne ollut Kristuksessa? Ne on ollut tässä ongelmassa, ymmärrät sä? Tässä ongelmassa. Mä pohdin koko ajan sitä ongelmaa. Ja sitten tulisi vielä ja sanoi niin kuin äitivaina aina, että se kävi aina siellä alttarilla ja sitten rukoiltiin ja se ei päässyt kerta kaikkiaan kotiin, kun se ongelma oli pudonnut taas päälle. Eli periaatteessa se meidän, en muista kenen kanssa mitä yksi päivä juttelin, niin kuin sanottu, että meidän tähän asiaan, jos joku ihmiset perehtyy johonkin asiaan, mä oon perehtynyt tähän asiaan. Jopa niin, mä oon kirjoittanut sen kirjan ja käynyt tätä läpi ja lukenut ja kuunnellut ammattilaisia. Niin kuin vaikka mielenterveysammattilaiset. Mitä sä ajattelet? Et sä oikeastaan kukaan, jos sä koko ajan ajattelet sit ongelmaa, niin sä et ikinä pääse siitä ongelmasta eroon. Jos sä koko ajan ajattelet, että tää on syntiä Jumala, niin et sä koskaan pääse siitä eroon. Sun täytyy muuttaa, niin kuin Jeremialle sanotaan. Jos muutat ajatukset, niin sit mä tulen. Että meistä tulee tämmöisiä loistavia Jumalan valoja, niin kyllä se täytyy niin kuin meidän niin kuin uskaltaa luottaa siihen, että Kristus on sittenkin Kristus. Ja hän on kantanut kaikki meidän synnit. Että se on se, kun Jeesus teki sen työn Golgataan, se täytyisi ymmärtää, että Jeesus kantoi kaikki synnit siihen asti, koko ihmiskunnan synnit, mitä Aadamista lähtien ihmiset oli tehnyt, kaikkien synnit. Mutta hän kantoi myös tulevat synnit. Kaikki minun, Mirvan ja Mikon ja sinun, meidän kaikkien, myös tulevat synnit sekä sen hetkiset synnit. Eli absoluuttisen työn menneisyyteen sekä tulevaisuuteen, maailman alusta, maailman loppuun. Että ne on kerta kaikkiaan tehty. Ja se, että me kuviteltaisiin, että me voidaan mennä joku matka virheettöminä. Ei me Mikko liikenne, me on saatu ajokortti, käyty kokeet kaikki. Ja sitten meistä tulee virheettömiä liikenteessä. Jokainen, joka ajaa moottoriajoneuvolla, tietää, että näin ei käy. Meistä tulee pikemminkin vähän semmosia, no ei, hänet sanoo noin, mutta mene tosta noin. No ei tää nyt niin nuuka, tässä on 50, mutta mulla on kiire. Siellä on kamerat, ja niin kameroiden kohdalla hellitän. Ja kun kamerat on mennyt, niin 80 oli siinä, niin sen jälkeen siellä alkaa olla 90 satalasista jopa enemmän. Et me kuitenkaan voida olla täydellisiä, mutta Mirpa sanoi sen armon. Kristuksessa me ollaan. Mutta että me opetettaisiin meidän ajatusmaailma. En tiedä, miten helppoa teille on ajatella näkymätöntä ja taivasta ja näitä tällaisia. Kumpaa haluan sanoa. Minulle tuli aika pitkä vuodatus taas. Mä vaan miettii, että niinku mikä on himoa ja mikä on halajamista, mikä on sallittua, mikä ei ole sallittua ja niinku, pitääkö minun palauttaa se mekko vai niinku, tätä on ollut monta vuotta. Joo, en tiedä niin kauan kuin myös olet tuntenut. On ollut niin kauan. No ainahan se itse muistat, sä ostit jonkun ja sitten sä särjit sen ja sitten sitä ja tätä ja vähän minullakin oli se yksi vaihe, kun heittelin äidin ostaman hienon kellon suolle ja meidän tämän auton sillalta alasottamia kaikesta mahdollisesta sanoudun irti, ymmärrät se, että minä hävitän kaikki täällä.
No onneksi tuli järkeen, että tämähän on, tekisi mies sanoa hullun touhua, että eihän meitä Raamattu missään kehota näin. Sitten jos se jossain kehottaa, että me luovutaan, niin sitten se olisi niin kuin rikkailla miehellä. Makeme, myy se auto, myy se sormus, älä heitä sitten johonkin, myy se ja anna sitä rahaa köyhille. Sitten me tehtäisiin sen, mitä me ymmärrä, mitä Raamattu käskee meitä ja Jeesus itse. Niin. Sen enempää. Niin, se on aika vaikea toi ajatus silleen saada niin kuin ajatella niin kuin sitä, että mikä on näkymätöntä. Siellähän siis meidän täytyy, niin kuin, tai Raamattuhan sanoo, että meidän tulisi ojentautua sen mukaan, mikä ei vielä näy. Eli uskon määritelmään liittyy. Nyt sanoo sen, että ajatellaan sitä, mikä on ylhäällä. Se, että pystyisi ajattelemaan sitä niin kuin, miten se nyt oli, että niin kuin periaatteessa niin kuin aina on mahdollista vaan, niin mikä on ylhäällä. Siellä tietysti sanotaan, että ajatelkaa, en nyt löytänyt sitä kohtaa, mutta kuitenkin siellä sanotaan, että ajatelkaa sitä, mikä on hyvää, mikä on oikeaa, mikä on niin kuin hyvä, totta, kaikkea tällaista ja sitä, mikä on ylhäällä. Mutta se, että mikä on sitten siellä ylhäällä, niin tietysti niin kuin sanoit Make, niin Jumalahan on ylhäällä, Jeesus on siellä, enkelit on siellä. Mutta eihän siellä ole niin tarkkoja kuvauksia siitä Raamatussa sen tarkemmin. Siellä on joitakin kuvauksia sieltä, minkälainen tuleva maailma tulee olemaan, kun Jumala luo uuden taivaan ja uuden maan ja uuden Jerusalemin ja näin. Puhutaan kultaisista kaduista ja elävän veden virroista ja elämän puusta ja tämmöisiä, mutta eihän siellä niin kuin silleen semmoista konkreettista ole, mitä me voitaisiin niin kuin ajatella, että en osaa sanoa tuohon oikein mitään sen tarkempaa, että muuta kuin sen, että pyrkisi niin kuin ajatukset saamaan sellaisiksi, että se olisi sitä, mikä on hyvää, mikä on oikeaa, mikä on niin kuin totta. Eli kaikkea semmoista, voisiko sanoa niin kuin myönteistä. Niin sellaistahan meidän tietysti tulisi ajatella. Ja muuttaa se mieli siihen suuntaan. Kristus sytytti minussa sen suhteen häneen. En minä, vaan hän. Ja hän sanoi, että sit mä alan purnaa, ymmärrätte se Jeesus, kun mä näen syntinen ja nyt mä tein taas syntiä. Eihän hän sitä kysynyt. Rakastat sä häntä? Totta kai mä rakastan. Niin kuin Pietarikin sanoi, että kyllä se Jeesus tiedät, että sä olet minun rakas. Että jos me nyt sanotaan, tämä nyt menee tällaiseksi, meni tänään nyt, niin et otetaan vaikka se, niin, että ajatelkaa aina, rukoilkaa lakkaamatta, aina pyhien puolesta, toinen toistemme puolesta. Se on niin kuin se Raamatun kielessä sanoo. Niin Jumala sanoo selvästi Raamatussa, rakasta Herraa sinun Jumalasi kaikesta mielestä, kaikesta sydämestä, kaikesta voimasta ja kaikesta sielusta. Mikä alue jäi siinä, että älä rakasta Jumalaa? Sanoiko Jumala siinä, että rakasta jonain tiettynä aikana? Mikko? Ei tietenkään, se on aina, se on jatkuvaa, joka päivästä, joka hetkistä. Ja meidän tulee niin kuin rakastaa Jumalaa, mutta tietenkin jos nyt ajatellaan, niin kuka meistä sen täyttää, ei varmaan meistä kukaan pysty siihen. Ja mä ajattelen niin kuin ton asian silleen, että kun Jeesus tämän käskyn antoi, sen rakkauden kaksoiskäsky, niin hän on ajatellut sen. Tai siis mä ajattelen sen näin, että hän antaa myös meille, vaikuttaa sen rakkauden meissä ja kasvattaa sen meissä, koska ei me pystytä itse omasta itsestämme ja voimastamme, ei kukaan ihminen pysty rakastamaan Jumalaa kaikesta sielusta, voimasta, mielestä. Se on mahdotonta, mutta Jumala vaikuttaa sen. Mutta tämä käskyhän annettiin jo Vanhan testamentin puolella. Kyllä, joo. Vaikka luetaan se pitää aina 10 käskyä, niin kyllä meidän niin kuin se fokus, ja Jeesus lisäsi tänne
vahvisti voisi sanoa, ja vielä tämä, että rakastaa lähimmäistä niin kuin itseään, mikä minusta sekin on armollinen. Kyllä. Että meillä tulee vaimonkaankin näistä, kun varmaan moni uskovainen kokee, tiedät sieltä, kun tämä on niin ehdoton. Tämä on niin ehdottoman ehdoton, että tämä on niin ehdottoman ehdoton. Että eihän mä saisi niin kuin silleen, jos mä lähden ajattelemaan tehdä yhtään mitään muuta kuin päivät 24 tuntia hokee jotain, kiitos Jeesus, ja vaan sukkestoja itselle, että mä niin ajattelen häntä. Niin se tuntuu ihmisille mahdottomalta. Ja sitten tulee tämä selitys, jos Mikko, niin kuin Mikko sanoi, eihän sitten näin kukaan ihminen, no ei tietenkään. Mutta tänne on kirjoitettu niin. Se on. Ja jos me ei mitään, siinä ei anneta selitysteoksia, että heitä, että ymmärrät, että tämä tarkoittaa sitä ja sitä ja sitä. Siellä menet avioliittoon. Siellä lupaat rakastaa vaimoa. Ja siellä lupaat siinä uskollisuutta. Sä oot silloin luvannut uskollisuuden. Sä olet siinä, samahan meilläkin, kun me tullaan tähän, me luvataan Jumalalla. Mutta tämä on meillä just se, mitä sä sanoit, niin armo. Niin kuin mä sanoin, että mulla on se Kristussuhde, niin tää on niin hieno suhde. Epätäydellinen make. Epätäydellinen make. Mutta mikä tästä tekee tästä uskosta se hienon? Minua ei syytä kukaan. Jumala ei Mä rakastan sinua tollasena. Minä rakastan sinua tollasena. Tollasena hän kutsui sinut. Hän ei sanonut, että totta kai muuttukaa mielenne uudistuksen mukaan, mutta nyt tullaan Mikko siihen, että se Jumala on se, joka uudistaa, Pyhä Henki. Ja sitten sen mukaan meidän tulee muuttua. Ja myös meidän rakkauden tulisi niin kuin Kristukseen kasvaa sen mukaan, mutta usein se ensirakkaus, kun tullaan siihen huumaan, on se kaikkein isoin. Että niin tätä niin kuin minä tässä mielessä tarkoitan, että kuitenkin meillä on hallintavalta yhteen asiaan, ja se on meidän mieli. Se on meidän tahto. Niin kuin minä siinä kolmiokurssilla, että sen kolmen täytyy joskus ottaa se, että tavallaan on tahto, ja se menee että me niin kuin noudatetaan se tietty kaava. Tuohon tulee tuo kynttilä, se valo syttyy, mä katson sitä. Ja se synnyttää minussa tällaisen reaktion. Ja sitten se reaktio taas synnyttää minusta tällaisen reaktion. Tämähän menee niin kuin näin. Ja se pienet ketut, se on musta niin mahtava Raamatun paikka. Korkeasta peisuista laulujen laulusta löytyy tuolta Raamatusta. Niin, että ottakaa pienet ketut kiinni. Täytyy päässäni alkaa tekemään työtä. Mä olen huomannut mä oon tehnyt tätä asiaa, ja mä tiedän, että se mieli on ainoa, mihinkä ihminen pystyy vaikuttamaan. Oma mieli. Niin, mutta monta kertaahan se on niin, että me ajatellaan, että no, kun toi toinen nyt alkaa tosta muuttumaan, niin kyllä minäkin sitten tästä muutun, että me kohdistetaan se, niin kuin se muutos siihen toiseen ihmiseen ja odotetaan, että se muuttuu. Tai sitten, että me voidaan muuttaa nyt jollain tavalla se toinen ihminen toisenlaiseksi. Ja sitten se alkaa toimimaan meitä kohtaan niin kuin ihan toisella tavalla, semmoisella hyvällä tavalla. Ja sitten mekin aletaan toimimaan häntä kohtaan samalla tavalla. Mutta kun se ei mene niin, me ei voida ketään toista muuttaa. Ainoa mitä me voidaan muuttaa on itseämme. Ja voidaan itse vaikuttaa siihen omaan ajatteluun ja omaa toimintatapaa. Tässäkin tulee edes uskovaisena tämä niin kuin Kristussuhdettakin, niin me ei voida muuttaa. Vaan siellä sanoit sen sananpaikan, muuttukaa mielenne uudistuksen mukaan. Se on koko ajan, ymmärrät siellä. Kyllä. Näin. Ja tavallaan minä aina olen miettinyt, miten kun sanot, ajatelkaa Kristus ja tuntekaa Kristus on täällä. Niin kun mä oon fyysistä ihmistä, että mä haluan tutustua, mä voin tutustua sinuun, mutta mä voin lukea sun ajatuksia. Mä voin, Mikko lupaa, että huomenna mä teen sen, mutta mä voin luottaa tekeeksä. Se on tehnyt sen 10 kertaa, mutta 11 kertaa tulee hänkin teekään, kun minun nyt oli sitä Raksalle menoa. Tai oli jotain, tai mietin jotain ja sanoi, me ollaan tällaisia. Mutta Jeesus antaa täällä, tämä on muuttumaton 2000 vuotta. Apostolit ja ne, jotka kirjoitti, niin täällä on Jeesuksen omia sanoja, Jeesuksen omat mielipiteet, Jeesuksen sydän, Jeesuksen ajatukset ihmistä kohtaan ja kuinka hän käyttää. Täällä on hän. Täältä se löytyy. Ja mä voin tutustua niin
perinpohjin Jeesukseen, että kehenkään ihmiseen et pysty koskaan tutustumaan niin hyvin. Vaikka siellä käyt psyykkarilla tai psykologilla ja on näitä huippupsykologejakin ja kaikki ne nyt tuntevat ihmismielen kitin kontit. Hän tuntee. Ja häneen me voidaan samaistua. Ja kun, siis se, jos ajatellaan, että mennään uskon päämäärään, sielun pelastukseen, niin se ehto on, että myös samaistutaan häneen. Tietysti joku pelastuu, niin kuin siinä sanoit, Mikko, saattaa olla, että viimeisellä hengenvedolla vetää Jeesuksi, huutaa Jeesusta avuksi, niin eihän hän ehdi siinä mitään sellaista työstää niin kuin sitä. Mutta hän on pelastettu. Joka huutaa Jeesusta avuksi Jeesuksen nimeen, turvautuu siihen, pelastuu. Mutta meille uskoville, niin me ollaan vielä täällä. Meitä on jostain syystä joillekin annettu pitempi ikä, toisille lyhyt. Tutustua mahdollisuus Jeesukseen. Tutustua myös itse ja siihen anteeksi antavaan Jeesukseen. Siihen hyväksyvään Jeesukseen. Siihen rakastavaan Jumalaan. Jumalas ei ole syytöksen syytöstä. Jumala ei ole syy. Hän on pannut kyllä tosi meille ehdot, kuinka tulee elää. Jos me halutaan elää niin kuin hänen mielen mukaista, mutta ihmiskuntahan nyt me eletään ja nähdään koko ajan, mitä me tehdään, että ihmiset syyttelee monet Jumalaa, miksi Jumala, mutta miksei me tehdä niin kuin Jumalaa? Miksei me toimita niin? Miksi meillä on paha olla? Minusta Jumala on minusta turha syyttää. Tietysti helpostihan ihmiset lähtee siihen, että syytetään Jumalaa, että no Jumala, miksei Jumala nyt pahaa ota pois ja miksei Jumala estä sotia ja miksei Jumala pairanna ihmisiä ja miksei tee sitä ja kun sillä nyt on kaikki valta, niin miksei se tee. Minusta sit pitäisi aina kysyä sitä, että no kuka tän on aiheuttanut? Jumalako tämän pahan on tänne aiheuttanut? Jumalako nämä sodat aiheuttaa ja kaikki muun pahan, mitä täällä on, väkivallan, kaiken tällaisen? Ei, ihminen itse tekee sen. Niin kyllähän se niin kuin on niin, että meidän itse täytyy niin kuin, tavallaan jos ajatellaan, että jos sä sotket jotkut asiat, niin kukas ne sitten voi korjata? Sun pitää itse sen ne korjata ne asiat. Ja jos ne menee tarpeeksi pahasti solmuun sun oman elämän asiat, niin sä et pysty enää itse niitä korjaamaan. Sä et voi tehdä niille enää mitään. Ne menee vaan aina pahempaa solmua, jos sä ruvet itse tekemään niille jotain. Silloin ei voi enää muuta kuin huutaa, että Jeesus, jos sä olet olemassa, niin armahda minua, anna mulle anteeksi ja auta minua, että mä saan nämä asiat jotenkin selvitettyä. Että kyllähän se niin on, että Jumala niin kuin haluaa kuitenkin kaikkea hyvää ja hän johtaa ja hoitaa asioita. Täälläkin maailmassa, vaikka täällä on pahuus hallitsee tälläkin hetkellä, niin kuitenkin Jumalalla on se ylinvoima ja valta kaiken pahuuden yli. Että hän on sitten se, joka sen viimeisen sanan sanoo. Ja kyllä se, mistä nyt lähti mielestä, niin me palaan tähän, meinaan, että vetää tämä loppuun, mutta siihen edelleen, siihen mieleen ja meihin, myöhän monta uskovaista kärsii ja monen ihminen, kun kristitytkin on semmoisia, että ei ole hyviä ja voi pahoin. Jeremialle Jumala oli kuin kuivuva poro. Jeremialla oli kaikki nipä ja onki ja kelju. Se voi toisen kerran lukea se Jeremian paikka. Ja Jumala ilmestyi Jeremialle. Jos muutat mielesi. Jumala ei tullut siihen, että nyt tämä ongelma on ratkaistu, asia on selvä, hän on korjannut tämän asian. Jumala tulee tänä päivänä samalla tavalla kuin Jeremian kohdalla. Make, Mikko, Mirva, jos on ongelmia, mulla on syyllisyyttä, mulla on sellaista, että minä olen nyt syntynyt. Niin mitä? Jumala ei tule, hän on pyyhkinyt synnyt jo pois, niin kuin tietää kolkainen. Mutta jos muutat mielesi, äläkä ajattele joutavia, äläkä puhu, vaan puhu niin kuin puhua tulee. Niin hän muuttaa, kaikki muuttuu, sun tulevaisuus muuttuu ja siellä saat nähdä Jumalan ihmeitä. Eli toisin sanoen siinä on kaksi ehtoa. Jos muutat ajatukset. Että Jumala ei siinäkään sano, että hän ohjelmoi sinut ajattelemaan uudella. Nyt pannaan uusi
poika oli, minä soitin illalla sille, niin se jotain pani tietokone uutta ohjelmaa tuon ohjelmistoon tonne. Se ei tapahdu Jumalan maailmoissa niin, hengellisessä maailmassa, vaan Jumala tulee virma. Hän auttaa sinua, jos muutat mielessä. Hän auttaa sinua ja ala puhumaan, miten sinun kehotetaan puhumaan. Minä voin, minä pystyn, minusta on, minä olen synnitön Kristuksessa, vaikka meillä on opetettu, että kukaan ei ole synnitön ja kirkot pahtanut sitä vuosituhannissa, että me ollaan kaikki niin syntisiä. Kristuksessa me ei olla. Me ollaan puhtaita, me ollaan taivaan kansalaisia. Taivaan kansalaisissa ei ole yhtään synnillistä, koska sinne ei pääse. Ja nyt me ollaan jo Raamatun mukaan taivaan kansalaisia, eli synnittömiä Kristuksessa. Ja jokainen, jossa pyhä henki on, pyhä henki tekisi vielä näin sanoja, usko, halleluja, aamen, se huutaa meidän sisään. Näin on. Mutta jos ei se ole, niin silloin mun täytyy muuttaa mieli siitä mekosta. Et kiitos Jeesus, että mulla on varaa ostaa tommonen mekko. Mä tykkään tosta mekosta. Kiitos Jeesus, että mä vaan pukeutun tuohon mekkoon. Näin yksinkertaisesti. Mutta jos minä koko ajan, ei tää nyt mennään vielä minut kadota. Sitten ei mekko, eikä Mirvan ajatukset, ei mikään voi erottaa meitä Kristuksen rakkaudesta. Ei mikään Mirva. Eikö tämä, jos niin ymmärretään uskon asia, eikö tämä ole Mikko tosi lohdullinen juttu ja riemullinen ja häntä voi niin kuin, sitten meillä on se liha, kenen kanssa me käydään sitten taisteluun, niin minä kuin Mikko, kaikki, jokainen oma sarjassa, 24 tuntia vuorokaudessa. Mutta kummalla myös sitten annetaan täällä, mikä ei ole lihaa, vaan meidän ajatuksia. Kummalle me annetaan se tila lihalliselle ihmiselle vai hengelliselle ihmiselle. Kumpaa me ruokitaan tavallaan. Tästä ajattelin, että no, tää meni tälleen. Onko Mikolla ja Mirvalla vielä jotain? Ei tässä nyt sen enempää. Voisi olla, mutta jos sanotaan näin eksyneille talle, toivottaa sulle kaikkea hyvää ja sulle uskova, niin oi kun me suotas, että me kaikki paljon loistettaisiin niin kuin toi kynttilä. Että sä et syyttelisi itseä, etkä antaisi minkään semmoisten tulla, koska Jumalan voima ja Jumalan pyhä henki toimii tavalla, koska täällä on kaikessa niin kuin hitsauspilleissäkin ollut tietyt lainalaisuukset, kaasuhitsauksessa, millä se tulee se liekki. Niin tässä Jumalan maailmassakin, että me saadaan se liekki palamaan, niin täällä on ne Jumalan lainalaisuudet. Kyllä. Ja kun me niitä etsitään, niin silloin meidän elämä muuttuu valoisaksi. Se muuttuu rennoksi. Se muuttuu vapautuneeksi. Päästäänkö me näistä vaivoista pois? Päästään. Sitten, kun tämä aika on käsitelty loppuun. Mutta täällä me ollaan ihan, me joudutaan käymään lääkärissä, käyttää lääkkeitä. Me ollaan ihan niin kuin normaalia ihmisiä. Että sellaista meille ei tapahtu, että meistä tulisi, vaikkakin Jumalan henki tulee sinuun, niin sä muutut. Taivaanessa silmästä kaikkea hyvää sulle ja eksyneiden talli sanoo moi. Hei hei. Moi.